äänityspäiväkirjan joku, en tiedä tähtipäivää, kun en mä oon niin pro. Mun täytyy katsoa tähtipäivää myöhemmin. Nyt me mennään täällä, saatiin vanha porukka kasaan, kun Allu tuli kyytsään meidät. Allu, kommentoi jotenkin. Moi. Sano vielä jotain. Missä? Ei se halua sanoa. Allu, tuleeko sun vanhat ajat tästä mieleen? No joo. Ei tuu. Vähän tulee. No niin, no hyvä. Mä kans ajattelin, että jos on 3 vanhaa kaverusta ajelee autolla treenikämpää, missä ne on käynyt yli 10 vuotta tai jotain, että jos ei tuu vanhat ajat mieleen, niin sitten ei tuu kyllä millään. Matilla on hauskaa tuo. Joo. Matti, onko sun turvallinen olo? On. On. Sä tiedät, kun Allu ajaa niin tasaisesti. Mut näytä sitä tynnyriä, minkä päässä istut. Ei tuu tynnyriä. No mut joku sellainen. Joo, eli tilannepäivitystä sen verran. Tässä pari viikkoa sitten päätettiin, että mennään vielä parempiin tiloihin äänittämään rumpuja. Nyt on demot valmiit. 25, joista 18 on äänitetty demorummut. Noin 18. Siitä sitten varmaan karsitaan vähän levyvartin. Mitä sä nyt teet? No mä mietin, mitä biisejä ollaan tehty ja mitä mahdollisesti vielä pitäisi tehdä, jos tekis mieli. Ha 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 ha!